Mä sen verran sit varoitan, että siellä on sitten kilpailu vähän eri luokkaa. Mr. Hanko ampuu siellä terassille, ottaa partipistolit esiin, niin... Ja katsokaa, mä kiinnitin tohon tollasen aseliiviin tarkoitetut, jonne voi laittaa noin luoti, mitkä ne on. Se, mikä tulee siihen kivääriin. Mut sinne tulee nyt kakkapusseja. Näettekö te, miten upea taustakuva mulla on? Oikein mahtava keittiö. Vähän niin kuin Kardashianilla on sellaiset hienot taustat, niin mulla on kans. Arttu päätti säästää ja tehdä itse. No? Koska parturi maksaa 25 euroa kerta, niin... Se on säästölinja, paitsi että tässä ei ole kyllä huomioitu sitä sähköhinnan nousua tai näin kuin tämän. Oho, kato mikä sulla on siinä. Joo. Kätevä. Fiksu. Joo, mä sanoin, että laittaa tähän joku pyyhkeen tai talouspaperiin, että... Eikö tää tuli mukana tulossa? Joo, mä tiedän sen. Mutta kun sun mielestä ei ollut hyvä idea, että sä joudut kaataa ne karvat siitä jonnekin, mutta... Saa nähdä mitä, josta... Sullahan aukeaa ne peilit, et sä näet sinne taakse. Joo. Mutta ei tässä nyt tarvii paljon nähdä. Siis... Älä aukaise sitä. Mä aukaisen toi. Joo, mutta kun mä en... Ei tarvi nähdä tarvii. Ei tarvi auttaa. Mitäs kello? 7.12. Juhannus oli. Noniin, juhannus oli. Se olisi juhannusaatto. Ja me ollaan matkalla Hankoon. Mr. Hankoon kanssa. Mr. Hanko menee Hankoon. Mä sen verran sit varoitan, että siellä on sitten kilpailu vähän eri luokkaa, kun Mr. Hanko ampuu siellä terassille. Ottaa partipistolit esiin, niin... Mä vaan niinku varoitan etukäteen, että se voi olla sitten. Mut sä oot valinnut, että sä pelaat tässä liigassa, niin... Mitäs Lexi? Säkin lähit mukaan, joo. Se oli ihan innoissa. Mitä sä nuolet sitä? Me ollaan perillä. Mut Artulla ei ole avaimia. Me otetaan taloyhtiö. Päästään meidät sisälle. On kuulemma long story. Varmaan. Semmonen story, että mulla on vessahätä. No on aina nää meidän reissut tällasia. Sitellyt tätä kämppää, missä me ollaan. Mä oon jo ehtinyt vaihtaa vaatteet. Mut me ollaan täällä Artun tädin luona. Aika kivalla paikalla. Keskustassa suoraan tässä kaikkien ravintoloiden vieressä.
me lähdetään lounalle. Onko sulla jotain mielessä, mitä sä haluaisit syödä? Ei. Tietystikään. Leksi on valmis jo lähtee. Mulla on tällainen hieno halkiomekko. Kello 18.00. 17.58. Okei. Okay. Ollaan Hangossa ja... Heitäpä sitten. Tää on sitä luksusta. Mitä ihminen haluaa tähän nukkua? Tunnin päästä peitävaras. Jep. Vatto ihan täynnä. No mutta siellä on tapauksia, ei se edes pakko syödä. Me voidaan olla siellä viinillä ja... Tuuttakos nukkumaan. Kokeillaan sitä professorin päiväuneen. No kun mä syön juoda kahvit. Ei kun juodaan Red Bullin nyt. Okei, no niin. Okei. Eli professorin päiväuneet on semmoinen, että juo kahvin. Sitten menee nukkumaan. Niin sitten kun se kahvi iskee 20 minuutin päästä, niin sitten sä heräät siihen. Nyt kokeillaan saman reppuilla. Mäkin olen aivan poikki. Tätä mä sanoin, että jos me herätään aamulla 6 ja mennään salille, niin me ollaan sitten 6 nukkumassa. No on tosi valvottu 12 tuntia. Niin, sitä justiin. Oliko sulla yksi? Oli. Mä ois pitänyt molempien vetää yksi. Seuraavaksi. Leksi! Leksi, ole hiljaa! Tää tästä vielä puuttuu turpeen haukkuun. Noni, good night. Vedetään Artun kanssa kaksin käsin tänään. Kyllä. Mä olin siis nukkumassa jo sängyssä ilman vaatteita. Arttu sanoi, että nyt lähdetään. Mä olin sillä jo niin varmaa. Ei muuta kuin bilevaatteet päälle ja menoksi. Täällä sitä nyt ollaan. Mun siskot ja äiti on tulossa tänne ja Janika soitti äsken, että hei, me lähdettiin just ajaan sinne. Niin me käytiin tuossa Leksin kanssa lenkillä ja sitten ajateltiin, että niin, kohtana on täällä, että mennään odottaa tähän meidän auton viereen. Sitten mä ootan. Mä tein vitsi, että mulla on vessahätä. Enköhän mä käydä vessassa. Sitten mä soitan mun siskolle, että missä kohtaa te veette. No me nyt vasta tultiin tälle isolle tielle. Elikkä ne ei todellakaan ollut edes lähtenyt. Ja me kirjaimellisesti seistiin tossa ja oltiin silleen, tulee ihan justiin, ne tulee ihan justiin. Siis mä olisin 40 minuuttia seissyt tossa ja oottanut Janika sua. Ja oikeesti, ihan just siinä. Disco. No niin, ne on ihan just täällä. Lopeta. Tänään lähdetään vaivaan. Tchä! Joo, ei. Häh? Ainakaan noilla muveilla. Me ollaan Artun kanssa suppailemaan. Arttu tekee työn. Mä vaan makaan tässä. Ootte! Tää on niin upeeta, mä en kestää. Kato, tää on ihan käsittämätön. Tää on 5 metrin näkyvyys. Voi että me tultiin käymään mökillä ja äiti on tehnyt ruokaa. Kattokaa. Kiitos, mam. Niin paljon.
Иди тоже кушай. Ой, я подожди. Hyvältä maistuu. Mä oon ihan lomalla. Niin mäkin. Ihan siis oikeastaan mietin mitään. Tänä kesänä me pidetään täällä paljon aikaa. Kyllä. Onks selvä? Oikeesti hiekkarannalla oltiin. Mä en muista, koska mä taisin oltu sun kanssa viimeksi hiekkarannalla. Sitä ei tapahdu usein. Ja lähdettiin siitä sitten niin kiertelemään ja siitä mentiin Plaasin rannalle suppailemaan Substation Hanko. Niin. Se oli tosi kiva. Ja se oli todella loistava. Tuolla on ihan täysin tyyni. Ei tuule melkein ollenkaan. Vesi on lämmintä. Kirkasta. Varmaan 5 metriä näkyvyys vesissä. Toistaiseksi. Mä tipuin veteen. Joo. Mulla oli hiukset laitettu hienosti umpun tuotteilla. Sinne meni umpun tuotteilla. Sinne meni mun hiukset. Mitäs sitten? Sitten me käytiin mökillä pikaisesti. Tultiin takas ja lähdettiin sitten moikkaamaan mun työkavereita. Miten sun työkaverit on aina siellä, missä me ollaan lomalla? Ne oli Rukallakin. Niin, no onhan niitä 400 kappaletta, että jonkun verran ne liikkuu varmaan. Tuommoiset nuoret miehet, tai vähän vanhemmatkin välillä. Mutta anyway. Sitten me mentiin luksus illalliselle yöllä yhdeltä makkaraperunoille. Joo. Mä olin sellainen, että mulla saattaa ehkä vähän tulla nälkä. Mentiin makkaraperuilla Arttu herrasmiehenä, totta kai mennä vaan. Ja siellä oli niin paljon hyttisiä, että 5 minuutin sisällä meillä oli joku varmaan 60 pattia molemmat. Vähintään. Oli onnistunut. Mut meillä oli lasilliset siinä mukana. Niin... No niin. Mä oon oikeesti nauttinut niin paljon. No niin, me ei juokse sinne alle alun. Sä olit ainoa, joka kastui. Mä olin ainoa, joka kastui. Tolleen me voitais lähteä purjehtiin sitten. Ostetaan kato vene. Tuodaan se tohon noin. Joo. Sitten meillä on kesäasunto siinä veneessä. Joo. Onks tää nyt mukava istua? Kello on 2. Onks nyt tiistai vai maanantai? Tiistai. 2 tiistaina. Ja me ollaan menossa leffaan. Meidän loma jatkuu. And Elvis the God was born. I'm gonna show you what the real Elvis is like tonight! If you're looking for trouble, you came to the right place. Kun me oltiin juhannuksena Hangossa, meidän äiti oli meidän mökillä silloin samaan aikaan.
Ja sillä oli mukana sen koira ja kissa. Ja kissa on hänellä sellainen, että se juoksee ulkona. Se tulee heti, kun mä avaan suun. Niin kissa ei sitten tullut takaisin. Ja äiti joutui lähteä töihin ilman sitä kissaa. Se jäi sinne ulos. Niin meidän piti sitten pari päivää siitä lähteä takaisin Hankoon etsiin sitä kissaa. Mä kävin hakemaan semmosen, ja siis sehän on semmonen slightly villikissa, että se ei niinku tuu meidän luokse. Joten me haettiin tuolta eläinsuojelusta semmonen kissan loukku. Ja sillä lähdettiin sitten metsästämään meidän äidin kissaa. Arttu sanoi sulle, kun se oli bokserit jalassa, että... Tai olin sanomassa, että vitsi, sulla on hyvä kroppa. Mutta en sano. Ei no, ole. Lidlin shortsit pääsee kuule uimaan. Ei oo enää. Let's go. Odotaan vähän. No niin, ja matka jatkuu. Ei löytynyt kissaa. Sä haluat alaspäin sitä kättä. Se nyt sillä? Tai niin, kun sä et näin peiliin vai? No niin. Niin, ei löytynyt kissoja. Kissaa. Joo. Nyt lähdetään sitten takas Helsinkiin. Mut oli ihan kiva. Käynti. Kiva käynti. Me ollaan nyt Artun Louis Vuitton liikkeessä. Arttu on täällä kuule. Oh my god, mitä sä oot tehnyt tänne? Täällä on joku 100 reppua sulta. Tässä on Artun oma reppu ja sitten, no? Okei, okay, mä kerron sulle. Mä kerron sulle tämän vain ne kriteerit. Joo. Yes. Eli tämä reppu on erittäin hyvä reppu. Tykkään siis tästä Go-Rakin repusta, mutta... Se on liian iso. Se on liian iso. Pyöräilee. Plus, että siitä puuttuu noin lantioremmi, mikä nyt tietysti niin, että ne voisi tilata. Kato toikin myyrikin. Mut anyway, tää on liian iso. Ja sinne tietysti pakkaa aina paljon liian tavaraa. Paljon tavaraa. Ja mä haluaisin pienemmän, mä haluaisin jotain, joka tää on mun mielestä 30 tai 35. No, mihin sä oot päätymässä? No, mä oon melkein tähän päätymässä. Tähän. Ja mä löysin Lexille valjaat. Ja katsokaa, mä kiinnitin tohon tollaset noin niin kuin aseliiviin tarkoitetut, jonne voi laittaa noin luoti, mitkä ne on. Luoti, mitkä ne on. Jokkus tämmöset. No se, mikä tulee siihen kivääriin. Sama. Mut sinne tulee nyt kakkopusseja. Nyt on hienot valjaat, Lexi. Eikö? Kato mikä. Kiinnitys niissä on. Tommonen. Hyvä, Lexi. Voidaan nostaa sun kreditit. Kaiken tän jälkeen, mitä Arttu tuolla teki, se kävi joku 100 reppua läpi. Hän nosti yhden, mutta sitten loppujen lopuksi se päätyi tilaan täysin samanlaisen repun, mitä sillä on, mutta pienemmässä koossa. Ja nyt sillä on 3 reppua tuolla. Se vanha iso, se uusi pieni, jonka se tilasi, ja sitten se, jonka se osti tuolta varustenetistä, joka se pitäisi palauttaa, mutta Artun tuntien se ei tuplauttaa sitä koskaan. 3. kerta, kun lähdettiin Hankoon. Joo, tytöthän on siis Amerikassa, niin meillä on tämmönen kuherruskesäkuu, joka on kylläkin sisältänyt todella paljon riitoja. Te ette uskokaan, mitä me ollaan käyty tässä läpi viimeiset 1,5 vuotta. No, mutta se on sitten
aihe erikseen. Ehkä joskus kerrotaan siitä lisää. Ei ole mitään sellaista draamaa, ei ole kolmasi osapuolia, ei ole pahempitelyä, ihan vaan muuten vaikeeta. Mutta lähdettiin taas Hankoon regattaan. Meillä kotona mitään syötävää, eikä juotavaa, eikä... Mitä nukkuu? Yhtään mitään. Voidaan juoda vettä. Artti pyös mun tähän makaan, niin Leksi tuli kasuaalisesti tuohon. Hän on niin mustis, ettei oo tosikaan. Hän tuli tuolla smoothisti tähän meidän. Ihan tyytyväisenä. Aivan tyytyväisenä. Otapa käsi pois, laita vaan mun ympäri. Tää on siis aina, aina sama juttu. Mä olen menossa hakea tyttöjä lentokentältä. Tärkeimmät. Moi. Moi.